Morjesta. Tällä videolla mä näytän sulle 2 harjoitetta, jolla pystyt vahvistamaan sun alaselkää. Vähän iisimpi versio ja sitten semmoisella pienellä jipolla, millä saadaan vähän lisäpontta noihin alaselän tukilihaksiin, jotta ne aktivoituisi. Lisäksi tämän videon lopussa sekä tuossa alhaalla teksteistä löytyy linkki ja koodi, miten saat meidän alaselän harjoitusohjelmasta -10 pinnaa. Eli jos tämä harjoite jeesaa, niin mä myös uskon, että meidän ohjelma voi tuoda aika paljon apua sulle. Nyt ei muuta kuin treenaamaan. Ensimmäisessä harjoitteessa nosta ylävartalo ylös ja pidä jännite hetken. Tee rauhallinen liike. Nosta vaan sen verran ylös, kun tuntuu hyvältä. Ei pitäisi aiheuttaa mitään oireita. Vähän tiukempi versio, millä saat lihaksia enemmän jännittymään, niin kun oot ylhäällä, niin heilutat käsiä edestakas. Sillä me saadaan selän tukilihakset jännittymään vielä vähän paremmin. Ja saadaan kunnon aktivaatio selän tukilihaksiin.